Puolueiden iskulauseet näissä eduskuntavaaleissa sopii itse asiassa aika hyvin yhdelle puolueelle, nimittäin perussuomalaisille. Rohkeasti sinun puolellasi. Kyllä, perussuomalaiset on ainoa puolue, joka on rohkeasti suomalaisten puolella. Reilumpi huominen. Kyllä, suomalaisille. Ja tämänkin takaa ainoastaan perussuomalaiset. Eteenpäin. Kyllä, suomalaisten etu edellä. Perussuomalaiset. Se kaikista paras iskulause on kuitenkin pelasta Suomi. Se on se meidän perussuomalaisten oma iskulause.